semmoinen varoituksen sana, että ne, jotka tietää olevansa tässä elämässä enemmän semmoisia pintaliitäjiä, niin voipi skipata tämän videon, koska nyt käydään pykälän syvemmissä vesissä ja kaikki vain ei ehkä semmoista ymmärrä tai hyväksy tai tunne omakseen, niin säästetään heidän aikoon varoittamalla. Tästä on jo jonkin verran aikaa. Mulla oli tilaisuus päästä semmoiseen, voisiko sitä nyt sanoa istunnoksi. Sen nimi on regressioterapia. En tuntenut kyllä olevani mitenkään erityisesti terapian tarpeessa, mutta tuttava piiriin, elämän piiriin kuului ihminen, joka oli perehtymässä tämmöiseen syvempiin mieltä askarruttaviin asioihin, vähän niin kuin elämän henkiseen puoleen, ja opiskeli niitä ja tarvitti niin kuin kokeilukappaleen ja ehdotti meikäläisille, että tehdäänkö tämmönen koeluontoinen juttu. Kumpikaan meistä ei uskonut, että se onnistuu. Lähinnä sen takia, että meikäläisen henkiset kyvyt tai sanoisinko tämmönen syvemmissä vesissä liikkumisen lahjakkuus, taipumus ei ehkä ole tullut elämässä pintaan. Mutta homma lähti liikkeelle sillä tavalla, että tehtiin tämmönen niin kuin rentouttaminen, vartalon mielen rentouttaminen. Tähän nyt tietysti liittyy, että huoneessa soi kaunis hiljainen musiikki ja oli kynttilävalaistusta ja no mitään mirhamia tai suitsukkeita ei kuulunut kuvaan, mutta tehtiin tämmönen tietoinen mielen rentouttaminen ja sitten lähdettiin matkalle. Ja tähän nyt liittyy taustaoletuksena, niin kuin joku varmaan jo on hoksannutkin, niin ajatus sielun vaelluksesta. Ja tarkoitus on käydä katsomassa jotakin entistä elettyä elämää ja mitä siitä kenties voisi oppia. Tai johtuuko jokin tässä nykyisessä elämässä askarruttava asia jostakin kauan sitten tapahtuneesta. Mutta homma eteni sillä tavalla, että ohjaaja johdatteli minut mielessäni semmoiseen mukavaan paikkaan, joka nyt meikäläisen päässä sattuu olemaan semmoinen koivikkoniemi. Järven niemi, jossa kasvoi komaita koivikkoja. Siitä mentiin sillan yli, lahden tai joen sillan yli, vastapäätä olevaan rakennukseen, josta rakennuksesta aukeni loputtomiin jatkuva pitkä käytävä ja sitten pyydettiin valitsemaan jokin ovi ja jonkun matkaa sieltä vasemmalta sitten aukasin yhden oven ja astuttiin
sisään ja ohjaaja pyysi katsomaan alaspäin ja kysymään, että mitä näet. Ja mä olin niin kuin jo ihan varma, että niin kuin mitään ei tapahdu, mutta ihan niin kuin olisi kuvakirjasta käännetty sivuun, lätkästy Jounin naama eteen, niin katsoin alaspäin ja Jounin karvasissa jaloissa oli ruskeat sandaalit. Seisoin semmoisessa kivikossa, oli kesäaika. No, koko ajan kuitenkin tiedostaa sen ympärillä olevan tilanteen, taustalla kuuluvan musiikin, kaukaa kuuluvan liikenteen äänen. Ja silti sun päässä on niinku, sä näet ihan niin kuin oisit jossakin oikeasti olemassa. Ja sitten pyydettiin katsomaan ympärille ja kertomaan, että mitä näet. No, mä olin semmoisella vuoren rinteellä. Vieressä oli yksinkertainen maja, muutamasta seipästä ja eläimen nahkasta tehty maja. Vuoren rinteen alla avautu meri. Ja jos joku on nähnyt postikorttimaisemia jostakin Etelä-Italiasta kautta Sisiliasta, niin se näkymä oli juurikin sellainen. Sitten tätä tarinaa johdoteltiin eteenpäin, mentiin hyvin varhaiseen lapsuuteen. Olin kasvanut orpolapsena nunnaluostarissa tai jossakin vastaavassa yhteisöllisessä paikassa. Siitä mentiin sitten sitä elettyä elämää nuoruusikään tai varhaisaikuisuuteen. Ja meikäläinen oli marssimassa legionalaisessa helvetin pitkässä marssirivistössä yhtenä kaverina siellä oikealla keihään ja gladiuksen kanssa kilpeä kantaja. Siitä sitten muutaman lainausmerkeissä valokuvan kautta mentiin sitten takaisin sinne alkutilanteeseen vuoren rinteelle. Ja tähän liittyy semmoinen seikka, että siitä alkukuvasta alkaen niin meikäläisellä vuoti kyynelkanavat semmoista äänetöntä, voisiko sanoa, tuskaa. Se koko eletty elämä oli jollakin tavalla niin kuin painostava tai ahistava ja sitten se istunto tai matka päätettiin ja tavallaan tultiin takaisin nykyhetkeen ja se homman tavallaan punainen lanka oli kysymys, että mitä tästä eletystä elämästä pitäisi oppia. Tai mikä oli sen sielun oppimistehtävä siinä elämässä. Ja se tietysti sen legionalaisen elämän yksinkertaisuus ja kaiken sen tappamisen turhuus
niin tavallaan teki sen painostavuuden tai ahistavuuden siihen tilanteeseen ja mitä siitä sitten olisi kenties vedettävissä nykyhetkeen, niin silloin elämänvaihe oli se sellainen, että työtä oli enemmän kuin tarpeeksi, sitä oli silmät, korvat ja maha alus täyteen. Ja mä vedin sen johtopäätöksen, että se miksi mulle tämmöiset kuvat tai tarina näytettiin oli, että se loputon työnteko ei tee ihmistä onnelliseksi. Sen tekee joku muu asia. Ja en tiedä onko näin, mutta se oli niinku sen hetken, sen tilanteen johtopäätös tai ajatus. Ja ja aika hämmästynyhän sitä niin kuin kieltämättä oli, koska en itse uskonut tämän matkan onnistuvan sen enempää kuin ehkä ohjaajakaan ja se, että tämmönen mielikuva tai miksikä tätä nyt sanaus, niin näkyi, niin voi tietysti kyynisesti ajatella, että se oli mielikuvituksen tuotetta, mistä ne kuvat sitten tuli, kun en tiedostanut ainakaan lukeneeni mitään Rooman historiaa vähän aikaan. Ei kai sillä nyt väliä ole. Mutta tämmönen kokemus meikäläisellä ja tarinahan ei pääty tähän, vaan tästä meni ehkä kuukausi, kaksi. Meikäläiselle tuli rintakipuja. Semmoinen ihmeellinen niin kuin painostava tunne tai semmoinen niin kuin olisi joku paksu nyrkki työnnetty tuonne rintalasta alle. Ja sehän on selvää, että kun keski-ikäisellä miehellä tulee rintakipuja, niin se on välittömästi piuhoihin ja sydänvilmiin ja mitähän sieltä ei löytynyt. Ei muuta kuin koetta kokeen jälkeen ja vaikka sun mitään ja viittavaille luulo sairaaksi. Meikäläni kuitenkin sen verran työnarkomaani, että ei hevillä ole pois töistä, mutta kivut oli sitä luokkaa, että piti välillä ihan pitää pirttipäiviä ja lääkäri tutkii ja viime yksi neropatti hoksaa, että Joonillahan on rintarangas skolioosi. Että ne kivut johtuu siitä ja sille nyt ei ole, eli skolioosi on tämmöinen, että rintaranka tekee. Se ei ole suora, vaan siinä on mutka ja se on tämmöinen kehon rakennevika. Ja jostain kumman syystä se oli lähes 50 vuotta ollut ihan oireeton ja sitten se yhtäkkiä napsahti iskeen. Mutta se on ihan virallinen diagnoosi sen hetken rintakivuille. Ja ne siitä pikkusen laantui ja sitten ne tuli taas takaisin ja se vaivasi koko kevään. Ja oikein kukkaan tiennyt eikä itsekään, että mitä sille olisi pitänyt tehdä, kun ei siihen ollut oikein lääkkeitä olemassa, mutta sitten olin käymässä erään toisen ystävän luona
tarkoitus oli mennä tanssimaan illalla. Tanssi on meikäläisen semmoinen rakas harrastus ja niitä harvoja asioita, joilla saa niin kuin työkuviot pois päästä. Ja menin sitten jo niin kuin päivemmällä tanssikaverin luokse. Käytiin siinä kävelemässä ja syöttiin ja sehän rupesi raukasemaan ja mä sitten ajattelin, että no minä otan siinä päiväunet ja nukahin sohvalle ja sillä aikaa tanssiystävä oli, tai ystävä oli tehnyt mulle, sanottakoon sitä nyt energiahoidoksi, paremmin niin ehkä reikihoitona tunnettu. Ja kas kummaa, ne kivut loppu siihen päivään. Ne, jotka oli vaivannut monta kuukautta, niin ne hävisi. Ja ne tosin tuli 2-3 kuukauden päästä uudestaan. Mutta meikäläinen tämmöisenä kylmänä loogikkona jo älys, että mitä tehdään. Ja mähän niin kuin marssin uudestaan samaan paikkaan ja samaa hoitoreikihoito ja sen jälkeen niitä kipuja ei ole enää ollut. Nyt tietysti joku voi turhentaa tarinan niin kuin olemassaoloon. Mutta meikäläinen ei ole mikään kauhean kova mielikuvituksen tuottaja, vaan enemmän tämmöinen analyytikko, havainnoitsija, matemaattis-loogisesti ajatteleva. Ja nämä asiat on vaan niin kuin kylmiä huomioita tapahtuneesta. Mulla ei ole tarvetta niin kuin yrittää selittää tai perustella, että miksi nämä on tapahtunut, mistä se johtuu, vaan että jotain on tapahtunut ja mulle riittää, että ne kivut hävisi eikä ne ole palanneet. Eikä sillä vieläkään ole meikäläiselle merkitystä, että mitä siinä kenties tapahtui. Miksi mä tämän kerron? Niin se, että ehkä meidän itse keneenkin pitäisi välillä havahtua miettimään sitä elämän tarkoitusta, että millä tavalla ihminen tulee onnelliseksi. Tuleeko se eri ihmisellä eri asioista? Joku voi tulla onnelliseksi pahaa tekemällä. Joku voi tulla onnelliseksi hyvää tekemällä. Kai sekin on tässä inhimillisessä elämässä mahdollista. Mutta joskus on hyvä pysähtyä niin kuin elämän perusasioiden äärelle. Olkoon yksi niitä perusasioita, vaikkapa terveys. Jos metsämaan tätä sattuu katsomaan, niin toivotan hänelle
tsemppiä toipumiseen ja rohkeutta tehdä elämässä valintoja, hypätä kenties siitä totutusta oravanpyörästä ulos. Jos on paha olla, niin tekemällä sitä vanhaa, toistamalla itseään, niin asiat tuskin korjaantuu. Ne voi korjaantua hyppäämällä johonkin uuteen. Tällainen tarina ja hyvät kuulijat, tämä tarina on tosi. Se on moro.